Soikun vlogissa. Suomen tämä vlogisysteemi on ihan räjähtänyt käsistä. Se on niinku suoraan sanottuna posahtanut niinku. Soikun vlogi Jerins. Moi kaikki, jotka katsoo mun videotani. Tää video on tämmöinen tosi laiskahko nyt. Ei tää video ole laiskahko, vaan tää asia tässä on tosi... Siis minä olen tosi laiska. Ja mä oon sen takia laiska, koska mä törmäsin tänään sellaiseen vloggaajaan. Hyvää päivää ihmiset! Hyvä, en edes muista sen nimeä. Hyvää juhannusta! Sillä oli joku nimi, sellainen niinku ihan oma nimi, et se ei ollut mikään. Hyvää joulua! Ei oikeesti, mä en muista, mutta mä linkkaan sen tuohon alas. Anteeksi. Pointti oli se, että mä löysin tällaisen vloggaajan, joka tekee aika sellaisia makeasti editoituja videoita, eli... Mä tuossa pari videoa sitten sanoin, että mun kahvikuppi oli tyhjä koko videoajan. Ei se oikeesti ollut. Siinä on joka kerta ollut jotain, paitsi nyt. Se on ajatellut tosi paljon näitä asioita, tai katsojaa videoissa. Ja se alkoi kiinnostaa mua hirveästi, että joku jaksaa nähdä oikeesti. Siis Suomessa on hirveästi varmasti vloggaajia, jotka jaksaa nähdä vaivaa videoittensa tai videoihinsa ja ajattelee nimenomaan sitä katsojaa, että se viihtyy siellä. Se tekee sen niinku tavallaan katsojalle helpoksi nauttia hänen videoistaan. Ja mun mielestä se on tosi arvostettava piirre videoiden tekemisessä ja se kertoo tosi paljon ihmisestä itsestään mun mielestä. Mä en kuulu näihin ihmisiin, koska mä olen aika tällainen laiskanpuoleinen näissä asioissa ja mä uskon siihen, että mun videoiden juttu on se, että ne on niin mua itseäni, että mun videot ei toimis sellaisina liian editoituina ja laitettuina. Nyt tulee tää oikea asia. Suomen tämä vlogisysteemi on ihan räjähtänyt käsistä. Se on niinku suoraan sanottuna posahtanut. Niinku kaikki vloggaa. Ne, jotka ei vloggaa, ne haluaisi edes yrittää tai on yrittänyt tai tuntee jonkun, joka vloggaa. Siis tää on ihan niin käsittämätöntä, miten tää YouTube-kulttuuri on niinku noussut sellaiseen tai se on saanut sellaisen auringon nousun tämä vloggaus. Tää on ihan hullu, koska mä rakastan YouTube-kulttuuria. Kulttuuria. Mä en tiedä yhtään missä mä oon, mutta... Mä oon ollut aina YouTubessa siitä asti, kun tää on ollut pystyssä. I'm gonna screw you gently. Musta on ihan mahtavaa, mä tykkään ihan sikana YouTubesta. Joten nyt kun tää on Suomessa niin iso juttu, niin sinä, joka katsot tätä videota siellä, kirjoita tuohon alas, vloggaatko sinä. Ja jos vloggaat, niin jätä se sillä sun vlogikanavalla. Musta olisi tosi makeet käydä katsomassa suomalaisia vloggaajia ja nyt paljastan, että miksi mä sanoin, että mä oon laiska. No just tän takia. Mä oon tosi laiska etsimään suomalaisia vloggaajia, joten tähän alle, kun sinä sanot, että minä vloggaan ja minä painan sinun nimestäsi, niin mä pääsen tutustumaan sun blogikanavaan. Mulla ei ole mitään kriteereitä, että millainen se on se video visuaalisuudeltaan. Mulla ei ole mitään kriteerejä, onko se asiavideo vai ihan hölmövideo. Suurimmaksi osaksi mua kiinnostaa aina se ihminen siellä kameran takana. Mut joo, sanokaa, jos sinä vloggaat, niin sano, että minä vloggaan ja sitten mä käyn tsekkaamassa. Olisi tosi mahtavaa. Ja tsekatkaa tosiaan toi linkki tuolta siihen Jäbän vlogiin, jota mä en muista nimeltä. Kiitos ja näkemiin ja hei hei, nähdään taas ja mua kutittaa nenään. Moikka!